messussa paljon viehättäviä tyttölapsia, jotka olivat haaveilleet yhdestä asiasta, ja se oli Venlojen viestin voitto. Jotta he pääsivät tavoitteeseensa, he harjoittelivat paljon. Kuntoa mä metsästän, tahdon saada voimaa, enkä litsaa ollenkaan. Katsokaa kaikkia treenaavia naisia, mahtava treeni. Suo, veterä, upottava suo. Sitä ei voi ylittää, sitä ei voi alittaa, sitä ei voi kiertää, siispä on mentävä siitä läpi. No huhhuh, olipas rankka treeni, ja tytöthän ei antaneet periksi talvellakaan. Viikonloppuna päästäänkin Säkylään hiihtoleirille. Jee! Kuntoa mä metsästän, tahdon saada kestävyyttä, enkä anna periksi. Katsokaa kaikkia hikisiä naisia. Loputon treeni. Oh. Leiri. Pitkä, rankka hiihtoleiri. Sitä ei voi ohittaa. Sitä ei voi unohtaa. Sitä ei voi siirtää. Siispä on mentävä leirille. Kesä koitti. Odotettu Venlojen viestin aamu valkeni. Jännitys kohosi ja Essun naiset uhosi. Jännitys kilpailualueella tiivistyi. 5, 4, 3, 2, 1, PAM! Voittoa mä metsästän. Tahdon olla ykkönen. Enkä tipu letkasta. Ottakaa kaikki oikea kartta. Ottakaa kaikki oikea suunta. Katsokaa kaikki oikea koodi. Olkaa aina ajoissa puomilla. Muista teipata kengännauhat. Muista varakompassi. Kärki tulee. Oh. Virta! Kova juokseva virta! Sitä ei voi käsittää. Sitä ei voi uskoa. Sitä ei voi liskata. Siispä on kannustettava virkaa. Vaihto. Ankkurit ovat metsässä ja ratkaisun hetket ovat käsillä. Lähestytään vaikeaa viimeistä rastia. Rastia mä metsästän, tahdon mennä suoraan, enkä kummaa ollenkaan. Katsokaa kaikkia pummaavia naisia.